Siunaa ystäviä siellä Facebookin ääressä. Ja anna Herra sinun rauhasi ja sinun voimasi koskettaa jokaista Jeesuksen nimessä, sillä pyhällä hengellä ei ole välimatkoja. Pyhä henki voi yhtä aikaa olla kaikki elämää planeetalla. Kiitosta kosketa Jeesuksen nimessä. Amen. Sirkku suurin, ole hyvä. Halleluja. Me toivotamme terveeksi Isän, Pojan ja Pyhän Hengen ja koko taivaallisen yhteyden. Eikö se olekin ihmeellinen asia se, että me voimme olla yhdessä taivaallisten joukkojen kanssa. Ja Isä haluaa yhdistää taivaan ja maan. Hän haluaa, että hänen valtakuntansa on samaa taivaassa ja maan päällä. Halleluja. Me kiitämme Herraa tästä yhteydestä, joka meillä on. Herra pani minun sydämeeni eilen illalla, että minun tulisi puhua Jumalalle kelpaavasta uhrista. Ja haluan lukea Raamatusta, mitä siellä sanotaan tästä. Sanotaan näin Isästä Jumalasta: sillä ei sinulle kelpaa teurasuhri, sen minä kyllä antaisin. Polttouhri ei ole sinulle mieleen. Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särjettyä ja murtunutta sydäntä et sinä Jumala hylkää. Osoita armossasi hyvyyttä Sionille. Rakenna Jerusalemin muurit. Silloin sinulle kelpaavat oikeat teurasuhrit, polttouhrit ja kokonaisuhrit. Silloin uhrataan härkiä sinun alttarillesi. Tämä on psalmista 51. Jakeet 17-21. Halleluja. Mä haluan puhua vanhurskauden uhreista. David vertaa tässä synnin tunnustusrukouksessaan psalmissa 51 tätä yleistä käytännössä olevaa uhripalvelua
toiseen uhripalveluun, joka on vanhurskauden uhrit. Ja tässä on semmoinen asia, että nämä yleiset käytössä olevat uhrit eivät enää miellyttäneet Jumalaa. Mutta sitten Herra haluaa tässä paljastaa, että on olemassa uhria, joka todella miellyttää Herraa. Siis kahdenlaisia uhreja on olemassa. Niitä, jotka miellyttävät Jumalaa, ja niitä, jotka eivät miellytä Jumalaa. Me jokainen tiedetään, että kun Jumalan palvelus on vakiintunut, niin siihen voi ottaa osaa joko pienemmällä tai suuremmalla motivaatiolla, taikka pienemmällä ja suuremmalla kiintymyksellä. Meillä on mahdollisuus joka sunnuntai tulla Jumalan eteen yhdessä. Ja kun Jumalan kanssa tulee yhteen palvomaan Jumalaa, niin monilta palvojalta puuttuu oikea sydämen asenne. Ja se on käynyt niin, että heistä on tullut tällaisia yleistä menoa tarkkailevia osanottajia. Onko näin käynyt sinullekin? Jotka eivät itse pääse osallistumaan sydämen kiitokseen ja ylistykseen. Siinä ylistyksen aikana tarkkaillaan muita. Ja sillä tavalla, mutta ei osallistuta itse, taikka hyvin pinnallisesti osallistutaan. Monilta palvojalta siis puuttuu oikea sydämen asenne. Ja tämä ei miellytä Jumalaa. Sen tähden Daavid rukoilee, Herra, avaa minun huuleni, että minun suuni julistaisi sinun kiitostasi. Tiedättekö, me voidaan Daavidin tavalla rukoilla, avaa minun huuleni, että minun suuni julistaisi sinun kiitostasi. Sillä ei sinulle kelpaa teurasuhri, sen minä kyllä antaisin. Polttouhri ei ole sinulle mieleen. Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särjettyä ja murtunutta sydäntä, et sinä Jumala hylkää. Osoita armossasi hyvyyttä Sionille, rakenna Jerusalemin muurit. Silloin sinulle kelpaavat oikeat teurasuhrit. Tämä suomen kielen oikeat teurasuhrit, niin hebreassa on vanhurskauden uhrit. Tässä on kysymyksessä vanhurskauden uhrit. Mutta sitten siihen lisätään. Silloin sinulle kelpaavat oikeat teurasuhrit, eli vanhurskauden uhrit, polttouhrit ja kokonaisuhrit. Silloin uhrataan härkiä sinun alttarillesi. David rukoili, että Herra avaisi hänen huulensa julistamaan Herran kiitosta. Ja tämä on aika mielenkiintoinen tämä hebrean verbi. Avata-verbi. On useampia avata-verbejä hebrean kielessä. Ja tämä on patah. Ja se merkitsee kyllä avata. Mutta siinä tarkoituksessa, että avataan sillä tavalla, että se irtaantuu ja heitetään auki voimalla. Eikö se ole aikamoinen rukous? Että Herra, avaa minun huuleni. Niin, että se irtautuu ja se heitetään auki voimalla. Joskus me tarvitsemme tätä. Ei se ylistys tule itsestään. Me tarvitsemme voimarukousta. Niin, että ylistys alkaa tulemaan. Ja sitten tämä avata-verbi tarkoittaa myöskin vapauttaa. Eli toisin, vapauta minun huuleni ylistämään. Ja tarkoittaa sitten avautua irti. Eli tässä on kysymyksessä, että jotain irtoaa. Jotain, joka on kiinni, se täytyy irrottaa tässä suussa. Se tarkoittaa myöskin kaivertaa. Nyt puhutaan melkein hammaslääkärin tarpeesta. Kaivertaa se ulos. Kaivertaa se ylistys ulos sieltä. Tarkoittaa veistää. Eli tässä puhutaan puusepästä. Vuolla. Tämäkin olisi. Silläkin tavalla se voi tapahtua. Leikata vapaaksi, niin kuin kirurgi. Ja sitten kaivertaa kivitaulun luettavaksi. Eikö se ole
puhutakin nyt aikamoisesta avaantumisesta. Olisiko nyt niin, että täällä tänään avautuu kieli ylistämään Jumalaa? Halleluja. Tässä rukouksessa, tässä Daavidin rukouksessa, niin ilmenee halu voimakkaampaan suun avautumiseen. Voimakkaampi kuin mitä minulla nyt on. Voimakkaampi avautuminen kiitokseen ja ylistykseen Jumalalle. Ja sitten kun ylistys on avautunut tai vapautunut, niin sen julistaminen tulee helpommaksi. Joskus me tarvitsemme Pyhän Hengen apua aivan kuin leikkaamaan ylistyksen suustamme ja kaivertamaan sen esiin pysyvästi, niin että muutkin se voivat havaita ja yhtyä siihen. Yhtyä siihen. Tiedättekö, mikä etuoikeus on yhtyä siihen? Ja se yleensä tulee jonkun kautta. Se voi tulla niin kuin opettajan kautta, se voi tulla myöskin musiikin alueella ylistyksen johtajan kautta. Ja tällä tavalla me yhdytään siihen. Me emme pysty yksin, mutta kun olemme yhdessä, niin yhtäkkiä me olemme yhdessä ja me olemme yksi. Ja me pääsemme semmoiseen ylistykseen, josta me emme yksinään, niin me emme pääse. Ja tämän tähden sunnuntai Jumalan palvelukset ovat ihmeellinen tilaisuus meille, koska yhdessä me pääsemme syvemmälle, yhdessä me pääsemme eteenpäin ja niin edelleen. Pysähdytään tähän nyt. Kuka tarvitsee tätä Pyhän Hengen apua? Minä tarvitsen. Minä tarvitsen niin, että meidän ylistyksemme nousee kokonaisena yhdessä Jumalan tykö. Tässä tämä ylistysverbi tässä, mistä David puhuu, on tämä hebrean verbi tehila. Ja tämä tehila, niin kuin tiedetään, niin se on... Se tulee lauluna ja laulun lyriikana. Eli minua siunasi tämä laulu, jota me laulettiin tässä ennen. Kuinka monen niin kuin sielu yhtyi siihen? Eikö se ollut ihmeellistä? Ja yhdessä me pääsimme korkeammalle, kun kukaan meistä olisi päässyt yksin. Ja tässä on kysymyksessä tämä tehila-ylistys. Se voidaan kääntää myöskin sanalla ylistyslaulu tai virsi. Ja sitten siinä on tämmöinen, hebrean kielessä selitetään, että se erityisessä merkityksessä osoittaa jumalointia. Ja ehkä sen tähden tässä, tätä käytetään tässä psalmissa 22.4 myöskin, jossa puhutaan sitä, että Jumalan valtaistuin on tämänkaltaisen ylistyksen niin kuin sehän, päällä. Että tällaisessa ylistyksessä me niin kuin ylistämme sillä tavalla, että Jumalan läsnäolo tulee alas. Ja me kannamme Jumalan läsnäoloa. Ei tarvitse ihmetellä ollenkaan, kun Pyhä Henki sanoo, että se on leikattava irti teistä. Se on voimakas, todella, todella voimakas. Mutta sitten se, mitä se aiheuttaa, niin sepä vasta voimakasta onkin. Kun Jumalan läsnäolo tulee meidän päällemme. Eikö tämä ole sen arvosta? Ja se tarkoittaa osoittaa jumalointia, palvontaa ja ihailua ylistyksen kautta. Halleluja. Ja oli kysymyksessä julkinen ja yleinen Jumalan ylistäminen ja kunnian osoittaminen hänelle. Ja tässä tehila-sanan merkityksessä niin Jumalan pyhä läsnäolo ja kirkkaus ja hänen valtaistuimensa laskeutuvat tämän tehila-ylistyksen päälle. Halleluja. Haluatko sinä tätä? Tätä Pyhä Henki haluaa meille antaa. David sanoi tässä ensin, että Jumalalle ei kelpaa teurasuhri. Ja tämän hebrean kielen sana sebah, mikä tarkoittaa mikä tahansa uhri. Huomatkaa, mistä tässä on nyt kysymys. Jumala sanoo, hänelle ei kelpaa mikä tahansa uhri.
uhri. Ja sitten hän sanoi, eikä polttouhri ole hänelle mieleen. Tämä sana polttouhri on ola. Ja tämä ola-uhrin tarkoitus oli olla yhteinen sovitusuhri ja merkki hengellisestä noususta ylöspäin ja merkki hartaudesta ja kiintymyksestä Jumalaan. Se sisälsi kaiken tämän. On nyt huomattava sellainen asia, että David ei tässä puhu syntiuhrista. Nyt ei puhuta syntiuhrista, vaan nyt puhutaan sovitusuhrista. Tämä on tämä ero. Sana syntiuhri tulee hebrean sanasta hatacht. Ja kirjaimellisesti se merkitsee syntiuhri. Mutta käytännössä ja hebrealaisessa ajattelussa syntiuhri merkitsee uhria tahattomien syntien edestä. Ei siis niiden syntien edestä, jotka on nousseet omalle tunnolle, vaan hebrealainen ajattelu tietää, että me tahattomasti teemme myöskin syntiä. Ja syntiuhri ottaa pois tämän tahattoman synnin. Merkitsee siis uhria tahattomien syntien edestä ja puhdistaa pyhäkköpuhtauteen. Eli toisin sanoen se puhdistaa meidät tulemaan Jumalan läsnäoloon. Syntiuhri. Sen ensisijainen tarkoitus ei ollut puhdistaa moraalisista synneistä, vaan puhdistaa itsensä astumaan jälleen Jumalan läsnäoloon. Tiedättekö, Jeesuksen uhri on kelpuuttanut meidät Jumalan läsnäoloon. Meillä on tämä etuoikeus, jos me haluamme sitä käyttää. Halleluja. Jeesuksen uhri Golgatalla avaa meille tien isän luokse. Mutta sitten ilmeisestikin niin jakeessa 18, joka luettiin, niin David viittaa uhraajiin, jotka huolimattomasti ja välinpitämättömästi osallistuvat uhripalvelukseen ilman oikeaa sydämen asennetta. Kuitenkin jakeessa 21 hän puhuu samoista uhreista, lisäten siihen vielä kokonaispolttouhrit. Mutta tällä kertaa näistä samoista uhreista käytetään nimitystä oikeat teurasuhrit, eli hebrean kielellä vanhurskauden uhrit. Suomalainen käännös, oikeat teurasuhrit, tulee hebrean sanasta siis vanhurskauden uhrit. Vanhurskaus on hebrean kielen sana, tzedek, ja tarkoittaa ensinnäkin Jumalan attribuuttia. Jumalasta. Olla vanhurskas ja oikeamielinen, jakaen oikeutta ja olla oikeassa. Tzedek merkitsee myöskin Messian vanhurskautta ja pyhättä. Monissa psalmeissa, jotka on messiaanisia psalmeja, niin puhutaan Messiasta tässä samassa yhteydessä. Hän on vanhurskas, hän on pyhä. Ja sitten sitä käytetään myöskin osoittamaan tuomarien vanhurskautta, mutta vaan silloin, kun heidän tuomionsa säteilee Jumalan vanhurskautta. Koska tuomareiden, tavallisten tuomareiden oikeuspäätökset eivät ole aina oikeita. Ja niistä ei voi sanoa tzedek. Ja varsinkin nykyaikana oikeus ei enää tapahdu välttämättä. Ja me elämme yhteiskunnassa, jossa enemmän ja enemmän oikeus ja vanhurskaus ei ole enää perustus. Se tarkoittaa siis oikeutta painoissa ja pituuksissa, lain vanhurskautta ja Jumalan liittouskollisuuden moraalista pohjaa. Lisäksi vanhurskas-sanaa voidaan käyttää myös pelastuneista Jumalan lapsista. Tiedätkö, Jumala katsoo meidät vanhurskaaksi Jeesuksen tähden. Me olemme vanhurskaita. Halleluja. Halleluja. Ja sitten tämä sana uhri on hebrean sana sebah. Ja sen ensimmäinen merkitys on vanhurskauden uhri. Vanhurskauden uhri.
liiton uhri, vuosittainen uhri ja kiitosuhri. Ja sanan merkitys on myöskin, sitä käytetään sanasta hebrealainen pääsiäinen, jolloin kirouksen enkeli kulkee niiden ohi, jotka ovat vanhurskaita ja veren alla. Halleluja. No niin, kysytäänpäs nyt sitten tässä Daavidin tavoin, että miten samoja uhreja voidaan nimittää ei-mieluisiksi ja toisaalta hyvin mieluisiksi vanhurskauden uhreiksi? Jotain on täytynyt tapahtua näiden kahden ilmaisun välillä. Mitä tapahtui? Kolme asiaa tapahtui. Ja katsotaan jaetta 19, 51-19 siis. Ensinnäkin Jumala ilmoitti Daavidille jakeessa 19, että Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki sekä särjetty ja murtunut sydän. Raamattu käyttää kahta voimakasta, jopa väkivaltaista särkeä verbiä kuvaamaan tätä prosessia. Mitä tapahtuu, kun Jumala särkee? Katsotaanpas näitä kahta verbiä. Ensimmäinen on hebrean verbi shabar ja toinen on hebrean verbi dakah. Shabar tarkoittaa särkeä sirpaleiksi, reväistä rikki, romuttaa, puristaa, murskata, rusentaa, jauhaa poroksi, häkellyttää valtavalla paineella tai painolla, sammuttaa ja voittaa ylivoimalla. Onko meillä täällä ihmisiä, joille on tapahtunut tämmöinen särkyminen, siis särkeä sirpaleiksi, reväistä rikki, romuttaa, puristaa, murskata, rusentaa, jauhaa poroksi, häkellyttää valtavalla paineella tai painolla, sammuttaa ja voittaa ylivoimalla. Onko täällä niitä, jotka ovat tulleet voitetuiksi? Meillä on tainnut jäädä ymmärtämättä, kuinka kovaksi ihmissydän voi tulla. Ihminen on sokea omalle kovuudelleen. Ja tällainen valtava kovuus saattaa olla avioliitossa, perheessä, seurakunnassa, kaupungissa, sosiaalivirastoissa, jopa Kelassa. Ihmisen kovuuden tähden. Ja on ihmisiä, jotka tulee särkymään, joko sirpaleiksi tai jauhettua poroksi. Daka, tämä toinen särkeä verbi, tarkoittaa olla syyllinen. Onko sinusta tehty syyllistä, vaikka sinä et ole? Tämä yhteiskunta tällä tavalla kohtelee jäseniään. Aina täytyy löytää syyllinen, vaikkei syyllistä olisikaan. Taikka se olisi johtajan syyllisyys. Mutta alaista rangaistaan. Ja tämä on tämä daka-verbi. Olla syyllinen, tehty syylliseksi, olla murtunut, olla katuvainen ja katua. Se tarkoittaa myös romahtaa, sortua sekä lyhistyä. Meitä ei tarvitse särkeä, jos itse nöyrymme Jumalan eteen ja kadumme syntejämme. Ja tämä prosessi muuttaa meidän henkemme ja sydämemme niin, että me voimme katua syntejämme ja saada synnit anteeksi. Toinen asia, muistakaa, kolme asiaa tapahtui. Yksi oli särkyminen. Toinen asia, jossa sanotaan, tapahtui tässä ei-mieluisten ja mieluisten polttouhrien välillä, oli Jumalan hyvyyden kohtaaminen. Oletko sinä kohdannut Jumalan hyvyyttä? Kaiken tämän keskellä Jumala on hyvä. Jumala on hyvä, Jumala on hyvä, Jumala on hyvä.
Ja kun pääsemme ylistykselle, korkeaan ylistykseen, niin meidän sisämestä tulee: kiittäkää Herraa siitä, että hän on hyvä, että hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Eikö ole ihmeellinen asia tulla osalliseksi Jumalan hyvyydestä? Mutta vihollinen seisoo siinä ovella ja sanoo, että ei sinulla enää ole mahdollisuutta. Sinun mahdollisuutesi ovat menneet. Sinulle ei enää kuulu Jumalan hyvyys. Mutta kuuluu. Jumalan lapselle kuuluu Jumalan hyvyyden kohtaaminen. Halleluja. David rukoili ja oli rukoillut: osoita armossasi hyvyyttä Sionille. Rakenna Jerusalemin muurit. Jumalan hyvyyden kohtaaminen vaikuttaa puhdasta uhrimieltä ja parannuksen tekoa. Paavali julistaa roomalaiskirjeen luvussa 2:4. Siellä sanotaan näin: vai halveksitko hänen hyvyytensä ja kärsivällisyytensä ja pitkämielisyytensä runsautta? Etkä tiedä, että Jumalan hyvyys vetää sinua parannukseen. Sitten kolmas asia, joka muutti ei-mieluiset polttouhrit vanhurskauden uhreiksi, oli turvallisuuden palaaminen seurakunnalle. Ihminen on turvaton ilman rajoja ja muureja. Ja David oli rukoillut tässä psalmissa: rakenna Jerusalemin muurit. Kun ihminen oppii, että Jumala on hänen turvansa ja että hänen elämänsä on Jumalan vahvoissa käsissä, hän saa rauhan, joka muuttuu kiitokseksi. Rauha muuttuu kiitokseksi. Halleluja. Ja Jeesus rukoilee Isää Johanneksen evankeliumin luvussa 17, jakeet 11 ja 12. Ja hän rukoilee näin ja sanoo: ja minä en enää ole maailmassa, mutta he, eli opetuslapset, ovat maailmassa. Ja minä tulen sinun tykösi. Pyhä Isä, varjele heidät nimessäsi, jonka sinä olet minulle antanut, että he olisivat yhtä niin kuin mekin. Kun minä olin heidän kanssansa, varjelin minä heidät sinun nimessäsi, jonka sinä olet minulle antanut, ja suojelin heitä, eikä heistä joutunut kadotetuksi yksikään muu kuin se kadotuksen lapsi, että kirjoitus kävisi toteen. Jumala sanoo Jerusalemista Sakarian kirjassa luvussa 2 ja 5. Minä olen oleva, sanoo Herra, tulimuuri sen ympärillä ja kunnia sen keskellä. Minä uskon, että tässä herätyksessä, joka nyt on alkanut ja tekee alkua, me tulemme kokemaan jälleen tämän, että Herra Jeesus Kristus on tulimuuri meidän ympärillämme ja kunnia meidän keskellämme. Ja mielenkiintoisesti niin David lopettaa tämän sanomalla, että silloin kun uhrataan vanhurskauden uhreja Jumalalle, särkyneellä ja murtuneella sydämellä, tullaan uhraamaan jopa suurempia polttouhreja, kuten härkiä alttarilla, jotka ovat taas mieluisia Jumalalle, koska ne ovat nyt vanhurskauden uhreja. Uhrin koko vanhassa testamentissa oli uhraajan varojen ja kiitollisuuden osoitus. Se tarkoitus oli varmistaa, että köyhilläkin oli mahdollisuus uhrata siinä, missä varakkaammallakin. Ja sen tähden annettiin näitä vaihtoehtoja uhreihin. Uhrina härät ja kyyhkyset olivat yhtä hyviä ja yhtä pyhittäviä. Mutta nyt kun puhutaan ihmisestä, niin nuukuus näiden varakkaimmien keskuudessa aiheutti sen, että vaikka olisi ollut mahdollisuus uhrata härkä, niin valittiin se metsäkyyhkynen, joka oli halvempi. Uhraatko sinä halpoja uhreja Jumalalle? Onko sinulla koskaan tullut mieleen uhrata kokonainen härkä? Tarkoitan tässä nyt uhrin kokoa.
Suomalainen ei ole tunnettu anteliaisuudestaan, mutta suomalaisia pakotetaan antamaan. Valtio pakottaa. Eikö se ole aika jännä? Seurakunta on oppinut vuosisatojen kuluessa, että kun meiltä otetaan kerran verot, niin ei tarvitse enää antaa. Ja kummasti me olemme oppineet nämä helluntalaiset ja vapaakirkolliset ja kaikki meidät. Annetaan vaan se kaikkein pienin uhri. Se, mikä on kuitenkin pyhittävää. Mutta sitten kun tapahtuu sydämen muutos, sitten aletaan uhraamaan isoja uhreja. Minkä takia? Sen tähden, että sydän ei ole enää kiintynyt rahaan. Tiedättekö, raha voi tulla epäjumalaksi. Ja se voi taistella Jumalan rakkautta vastaan. Monta kertaa reformoidussa, siis uskonnollisuudessa, ihmiset on tullut uskoon, ajatellaan enemmän sillä tavalla, että nuukuus on hyve. Raamattu sanoo, että se ei ole mikään hyve. Nuukuus ei ole hyve. Mutta voi, kuinka monet ihmiset uskoo, että minä olen jumalinen, koska mä olen nuuka. Voi, tuolla lähetyssaarna, tai siis olla lähetyssaarnaja tuolla pakanoiden keskuudessa, niin ne huomaa heti semmoisen asian, että onko lähetyssaarnaja nuuka vai ei. Jos se on nuuka, niin tiedättekö mitä, ei me kuunnella sitä, mitä se sanoo. Mutta jos se on anteliassa, niin me kuunnellaankin, mitä se sanoo. Se on aika jännä tuo pakana, miten se katsoo meidän palvelutyötä ja miten se ymmärtää. Ja miten se ymmärtää anteliaan sydämen ja Jumalan runsauden, jota Jumala haluaa näyttää meidän kauttamme. Jumala on runsas antamaan. Me monta kertaa, parhaimmatkin meistä, esitämme Jumalaa ei sillä tavalla kuin hän on, vaan sillä tavalla, miten me olemme hänet kokeneet. Ja minusta tuntuu, että täällä Pohjanmaallakin nuukuus on tehty hyveksi. Tiedättekö, veljet ja sisaret, se ei ole mikään hyve. Mutta kun Jumalan runsaus alkaa näkyä, varsinkin saarnaajissa. Täällähän pidetään saarnaajia jo vuosikymmeniä. Varsinkin vapaaseurakunnissa niin pidetään ne nöyränä sillä tavalla, että heille ei makseta kunnon palkkaa. Eihän pastorin perhe saa elää paremmin kuin köyhin perhe seurakunnassa. Näin ajatellaan, mutta tämä on höpö. Ihmisten viisaus on typeryttä, sanoo Jumala. Se on typeryttä. Että kuinka meidän tulisi täyttyä hengellä. Ja niin, että me pystymme näyttämään ihmisille, että on olemassa runsas Jumala. Runsauden Jumala, ihmeellinen Jumala. Kyllä siihen jokainen rakastuu, jos me oikein esittelemme Herran. Halleluja. Tästä muutama sana vielä. Nuukuus siis aiheutti usein sen, että vaikka olisi ollut varaa uhrata härkiä, niin valittiin halvempi kyyhkysen uhraus, jonka laki myös salli. Raamatun mukaan polttouhri voi olla siis raavas polttouhri, kuten härkä. Se voi olla pikkukarja polttouhri, kuten lammas tai vuohi. Tai sitten se voi olla metsäkyyhkynen tai kyyhkysen poika. Ja kuitenkin kaikkien näiden uhrien kautta Herran mielisuosio tulisi hänen osaksensa, sanotaan 3 Mooses 1, jakeesta 3-17. Mä en nyt sitten mene sinne lukemaan sitä, mutta joka haluaa tutkia tätä asiaa paremmin, niin siellä se on. Uhrata-verbi, jota tässä käytetään vanhurskauden polttouhreista, niin ei olekaan sama tämä seba, vaan se tulee sanasta ala, mikä tarkoittaa uhrata polttouhri, joka nostaa meidät hengellisesti ylöspäin
oikean hartauteen ja kiintymykseen Jumalan puoleen. Jumalalle ei kelpaa mikä tahansa uhri, ja tämä on tämä seba, tarkoittaa mikä tahansa uhri. Eikä polttouhri olla ole hänelle mieleen, jää 18, vaan hän haluaa vanhurskauden uhreja. Toisin sanoen, nyt kun uhraamme vanhurskauden uhreja, niin nyt polttouhri on taas Jumalalla mieluinen, kun se uhrataan vanhurskauden uhrina. Tajuatteko tämä, mistä tässä on kysymys? Se sydämen murtuminen, joka tuo todellisen vanhurskauden meille, se pyhittää uhrit. Ja uhrit tulee erilaiselta pohjalta. Halleluja. Sitten haluaisin puhua hiukan Hannasta ja tämmöisestä synnyttävästä esirukouksesta. Meiltä on jäänyt paljon huomaamatta näistä Jumalan teistä, varsinkin seurakunnalta, joka ei enää lue Vanhaa testamenttia. Tämä synnyttävä esirukous syntyy särjetystä sydämestä. Ehkä sen tähden emme ole nähneet näitä esimerkkejä paljon, mutta haluaisin avata tätä hiukan. Yksi kaikkein ihmeellisimpiä Vanhan testamentin rukouksia on Hannan rukous. Se on niin yhtenäinen siis Uuden testamentin hengen täyttämän rukouksen kanssa, että ei ole mitään minun mielestä, kun minä tätä ajattelin, niin mulle tuli ihan selvästi mieleen, että hei, älä yritäkään niin kuin erotella Vanhan testamentin rukousta ja varsinkin sydämen rukousta Uuden testamentin sydämen rukouksen kanssa, koska ne on ihan sama. Ihan sama. Ja sen tähden, niin, että haluankin nähdä vaan sen sillä tavalla, että koko Raamatussa on yhtenäinen teema rukouksesta. Ja siitä haluan nyt sitten puhua. Rukouksen käytäntö kuitenkin niin ei pysynyt kauan raamatullisena Vanhassa liitossa, eikä se pysy kauan raamatullisena Uudessakaan liitossa. Se yleensä kestää herätyksen ajan. Sitten se alkaa jo vähän niin kuin varisemaan, niin kuin omenapuut syksyllä. No niin. Mennään Hannaan sitten. Hannan koko historia on kerrottu ensimmäisen Samuelin kirjan luvussa 1 ja 2. Ja tämä Hannan historia liittyy siis siihen vaiheeseen Israelin historiassa, kun heimot olivat jo asettuneet perintömailleen luvatussa maassa. Ja Eeli oli ylimmäisenä pappina Siilossa. Ja koska liiton arkki oli Siilossa, niin Israel tuli Siiloon uhraamaan uhrejaan vuosittain. Ja tässä vaiheessa Raamattu kohdistaa huomionsa Efraimin vuoristossa elävään mieheen nimeltä Elkana. Ja hänellä oli kaksi vaimoa, nimeltään Hanna ja Peninna. Laki salli toisen vaimon ottamisen siinä tapauksessa, että ensimmäinen ei saanut lasta. Suvun jatkumisen puolesta se oli hyvä ajatus, mutta perherauhan kannalta se oli huono yhdistelmä, koska hyvin harvoin kaksi naista pystyy elämään rauhassa saman katon alla tai varsinkaan samassa keittiössä. Peninnalta ei jäänyt huomaamatta, että Elkana rakasti Hannaa enemmän kuin häntä itseään. Ja vielä sitten se, että Elkana suosi Hannaa, vaikka Herra oli sulkenut hänen kohtuunsa. Ehkä Peninnasta oli epäreilua se, että Elkana vieläkin takertui Hannaan ja oli uskollinen hänelle, koska Jumalakin oli tuominut Hannan, koska hän oli sulkenut hänen kohtuunsa. Ja tässä syntyi tämmöinen kilpailutilanne. Tässä tilanteessa niin Peninna huomasi olevansa yläkädessä joka kerran,
kun hän käytti valtakorttiaan. Ja tämä, mikä oli tämä valtakortti, se oli se, minä olen parempi kuin sinä, koska minä saan lapsia ja sinä et saa lapsia. Erityisesti juuri ennen tämmöistä vuotuista matkaa Siiloon, niin Peninna sadistisesti nautti siitä, että hän oli löytänyt kilpailijansa heikon kohdan ja heikkouden. Ja kiusasi Hannaa loputtomiin, suututtamalla hänet, kunnes Hanna tunsi itsensä ihmisraunioksi. Tässä tilanteessa, sitten kun vuotuus ja tuhri oli uhrittu ja ateria oli nautittu, niin Hanna rukoili Herraa mielimurheellisena ja itki katkerasti. Mutta samalla hän tajusi jotakin. Raamattu sanoi, hän tajusi, että Jumala näkee minun kurjuuteni ja kärsimykseni. Ja sitten hän tuli siihen ajatukseen, että koska Jumala näkee, Jumala voi myös muuttaa minun tuskani. Ja sillä hetkellä Hanna teki lupauksen Jumalalle. Se on 1 Samuelin kirja 1:11. Täällä sanotaan näin. Herra Sebaot, jos sinä katsot palvelijattaresi kurjuutta, muistat minua, etkä unohda palvelijatartasi, vaan annat palvelijattarellesi miehisen perillisen, niin minä annan hänet Herralle koko hänen elinajaksensa, eikä partaveitsi ole koskettava hänen päätänsä. Kun Hanna rukoili kauan, niin ylipappi Eeli tarkasteli hänen suutansa, koska hänen huulensa liikkuvat, mutta minkäänlaista ääntä ei kuulunut. Tämä ei ollut tavallista rukousta, ja kuitenkin siinä näytti olevan jotakin tolkutonta emotionaalisuutta. Ja tähän mennessä niin yleiset rukoukset olivat rutinoituneet semmoisiksi ääneen luetuiksi hartaiksi rukoukseksi. Sen takia Eli ei pystynyt ymmärtämään, mikä tämä tämmöinen rukous on. Ja hän ajatteli, että no niin, perhe tuli uhraamaan tänne. Hanna oli varmasti nauttinut uhripaistin yhteydessä liian paljon viiniä. Ja hän alkoi nuhtelemaan Hannaa, sanoi, että sinä olet juovuksissa. Mutta Hanna vastasi ja sanoi, ei herrani, minä olen murheen raskauttama vaimo. Viiniä ja väkijuomaa en ole juonut, vaan minä vuodatin sydämeni Herran eteen. Älä pidä palvelijatartasi kelvottomana naisena, sillä tuskani ja suruni suuruuden tähden minä olen näin kauan puhunut. Eeli vastasi ja sanoi, mene rauhaan, Israelin Jumala antakoon sinulle, mitä olet häneltä pyytänyt. Raamattu sanoo, että Hanna puhui sydämessänsä. Hanna itse sanoo, minä vuodatin sydämeni Herran eteen. Oletko oppinut puhumaan Herralle sydämessäsi? Tämä on sitä totisinta rukousta. Sinun ei tarvitse lukea kenenkään muun rukouksia, vaan Herra haluaa, että puhut hänen kanssaan niin kuin kenenkä tahansa muun henkilön kanssa puhutaan. Toiseksi Hanna sanoi, että hän vuodatti sydämensä Herralle rukouksessa. Mitä tarkoittaa sydämen vuodattaminen Herralle? Raamattu sanoi, että Hanna oli murheen raskauttama. Se painui hänen sydäntään alas. Mutta hän vuodatti koko raskaan sydämensä suruneen ja tuskineen Herralle. Tiedättekö, monta kertaa meille on melko mahdotonta alkaa erittelemään erilaisia negatiivisia tunteita yksitellen. Mutta me voimme vuodattaa ne kaikki yhdessä Herran eteen raakoina ja erittelemättöminä Pyhän Hengen kautta. Me voimme antaa koko sydämemme murheet Herralle. Halleluja! Mikä ihmeellinen asia. Hän tuntee, Herra tuntee siis jokaisen solmun ja sotku. Me ei pystytä niitä erittelemään, mutta Herra tietää. Ja hän pystyy selvittämään kaikki langan pätkät. Me emme pysty. Raamattu sanoi Hannasta hänen rukouksensa jälkeen, että Hanna söi
eikä enää näyttänyt murheelliselta. Sisäinen voitto oli tullut. Seuraavana aamuna he kumartaa rukoilivat Herran edessä. Raamattu käyttää tähän hebrean kielen sanaa, verbiä shachach, mikä tarkoittaa polvistua, heittäytyä maahan ylempänsä edessä ja palvoa Jumalaa. Palvottua Jumalaa, perhe palasi takaisin kotiin, mutta jotain oli muuttunut. Mitä oli muuttunut? He eivät enää palanneet samanlaisiin elinolosuhteisiin. Ja tätä rukous tekee. Rukous muuttaa elinolosuhteet. Vaikka me menisimme samaan taloon, samaan kellariin, samoihin asioihin, missä olemme aikaisemmin olleet. Mutta nyt on jotain muuttunut. Tästä me tiedämme Jumalan työn, kun jotakin on muuttunut. Se, mikä aiheutti murhetta ja surua ja piti meidät tämmöisen suruverhon alla, oli yhtäkkiä muuttunut. Ja kun sitä ei enää ole, niin sitä ei enää ole. Halleluja! Tämä on se ihme, jota Jumala tekee Pyhän Hengen kautta. Ja se tapahtuu tietenkin Jeesuksen veriuhrin tähden. Halleluja! Ja sitten tapahtui 1 Samuel 19-20, sanotaan näin. Ja Elkana yhtyi vaimonsa Hannaan, ja Herra muisti tätä. Ja Hanna tuli raskaaksi ja synnytti vuodenvaihteessa pojan, ja antoi hänelle nimen Samuel, sanoen, Herralta minä olen hänet pyytänyt. Olisiko aika taas alkaa pyytää? Sen sijaan, että me olemme murheen raskauttamia, niin aloitaanpa pyytämään. Jumalan henki sanoo, että miksi sä et pyydä? Apu on näin lähellä kuin Jeesuksen nimi. Kun sä saat sanottua Jeesuksen nimen ja Jeesus, niin se on jo hyvä alku. Taivaassa luetaan koko sotku. Kun sinä sanot Jeesus, niin taivas lukee, mikä sinun sydämesi rukous on. Ja siihen me voimme pyytää. Halleluja. Herralta minä olen hänet pyytänyt. Ja tietenkin Raamattu sanoo sen, Jeesus itse sanoo sen tällä tavalla. Anova saa. Anova saa. Etsivä löytää. Ja kolkuttavalle avataan. Taivas on auki ja kuuntelee sinun rukouksiasi. Mutta mä haluaisin painottaa vielä yhtä puolta Hannan rukouksessa. Hannan rukous tuli särkyneestä sydämestä. Siinä oli se ero. Särkynyt sydän. Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särjettyä ja murtunutta sydäntä et sinä Jumala hylkää. Eikö se ole ihmeellistä? Jumala ei hylkää. Jumala ei hylkää. Jumala ei hylkää. Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki ja sydän. Hebrealaisessa ajattelussa niin henki ja sydän tarkoittavat suunnilleen samaa käsitettä. Puhutaan sydämestä ja puhutaan hengestä. Se on suunnilleen sama asia. Mutta siinä on yksi ero. Ja tämä hebrealainen ajattelu ja raamatullinen ajattelu sisältää siis sen ajatuksen, että se sisältää myös ihmisen sisäisen persoonan. Toisin sanoen, meidän sydämeen kuuluu tämä oma persoonamme myöskin. Ja sitten henkeen kuuluu myöskin tämä, tai se on yhteydessä niin kuin meidän sieluun, joka on tämä meidän persoonamme. Niin se on yhteys. Niin, että me emme ole pelkästään henki, sielu ja ruumis. Ja kun me kuolemme, ainoastaan meidän ruumimme lähtee. Mutta meidän henkemme ja sydämemme, siis siinä mielessä, mutta ottaen mukaan myöskin meidän sielun elämän, me jatketaan elämää niin kuin me olemme. Yksi löynä, jotka Jumala on luonut, jolla on kaikki mitä me tarvitaan ollaksemme ihmisiä. Ja tämä hebrealainen ajattelu siis sisältää, että siihen kuuluu ihmisen sisäinen persoona, hänen mielensä,
hänen tahtonsa, hänen ymmärryksensä, hänen omatuntonsa. Ja sitten se on myöskin moraalisen luonteen, tunteiden, halujen ja rohkeuden keskus. Se on sielu, jolla on kyky ajatella, muistaa ja pohdiskella. Jolla on myöskin kyky ylistää ja palvoa. Se kuuluu tähän tapaan, jolla Jumala on meidät luonut omaksi kuvakseen ja kaltaisekseen. Tämä hetkinen. No niin, sanotaanpa näin, että on monia eri tapoja, joilla henki ja sydän voi murtua. Ja niin kuin me huomattiin näistä verbeistä, että se voi olla revitty rikki, rikottu palaseksi, särjetty, romutettu tai pirstottu. Tai se voi olla maahan luhistunut, sortunut tai katuva. Mikä rikkoo sydämen? Hannan tapauksessa se oli jatkuva kiusaaminen, suututtaminen, vähättely, pilkka ja tuomion henki. Se vaikutti Hannan sisäiseen persoonaan ja identiteettiin. Se vaikutti hänen tahtoonsa, hänen tunteisiinsa ja hänen rohkeutensa. Lopulta hänen surunsa oli niin suuri, että hän ei pystynyt enää edes syömään. Ei vastaamaan tunteisiin, eikä rakastamaan. Onko joku näin pohjalla nyt? Elämästä oli tullut kyyneltä virta. Tämä murtuminen Hannan elämässä kääntyi kuitenkin suureksi siunaukseksi. Sama voi tapahtua sinullekin. Särkynyt sydän vei hänet viimein henkilökohtaiseen rukoukseen, joka ei ainoastaan synnyttänyt Samuelia, vaan synnytti myöskin uuden profeettajärjestelmän ja tuoreen voitelun Samuelin päälle. Ja tämä erityisvoitelu ja tämän erityisvoitelun tähden, niin Samuelista tuli se, mikä Jumala hänestä teki. Ja Samuel pystyi johtamaan Israelia tämmöisessä kriisitilanteessa, kun Israelin heimot alkoivat eristäytymään toinen toisistaan, niin Samuelin vaikutuksen kautta hän kokosi kaikki heimot vuosittain, rukouskokouksia ja niin edelleen. Israel pysyi yhtenäisenä. Mutta kaiken tämän synnytti Hanna ja Hannan rukous, joka tuli särkyneestä sydämestä. Hanna vuodatti rukouksessa särkyneen sydämensä Herralle, ja Herra otti sen vastaan hänelle kelpaavaksi uhriksi. Huomaatteko tämän yhteyden? Särkyneestä sydämestä tuli Jumalalle kelpaava uhri. Jumala ei hylkää ketään, joka tuo särjetyn sydämensä hänelle. Murretun sydämen ja särkyneen hengen uskorukous synnyttää odottamattomia ihmeteltäviä asioita. Meillä ei ole minkäänlaista aavistustakaan sitä, mitä sinun kauttasi voi syntyä ja miten sinun kauttasi Jumala voi vaikuttaa seuraaviin sukupolviin ja minkälaiset voitelut ovat tulossa ja minkälainen Jumalan liike on tulossa ja minkälainen herätys on tulossa ja minkälainen ylistys on tulossa, joka yhtyy siihen ylistykseen, joka koko ajan tapahtuu taivaassa. Ja haluankin sanoa tähän loppuun psalmi 34:19. Lähellä on Herra niitä, joilla on särjetty sydän, ja hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Oletko sinä valmis särkyneen sydämen uhriin? Haluatko antaa Herralle olla valmis särkyneen sydämen rukoukseen ja uhriin, jonka kautta Jumalan valtakunta menee eteenpäin?
Halleluja, Herra, me ylistämme sinua siitä. Miten ihmeellinen on sinun tiesi. Miten ihmeellinen, miten kerta kaikkiaan ihmeellinen sinä olet. Ja miten ihmeellinen on se suunnitelma, jonka sinä olet meille antanut. Herra, me ylistämme sinua siitä, että olemme saaneet tulla osalliseksi uskosta. Kiitos Jeesuksesta, joka kuoli meidän puolestamme ristillä. Herra, me annamme sinulle kaiken kunnian ja ylistyksen. Herra, me emme valinneet sinua, vaan sinä valitsit meidät ja asetit meidät, että me menisimme ja kantaisimme hedelmää ja että meidän hedelmämme pysyisi. Oi Herra, ei sinulle kelpaa teurasuhri, sen minä kyllä antaisin. Polttouhri ei ole sinulle mieleen. Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särjettyä ja murtunutta sydäntä et sinä Jumala hylkää. Osoita armossasi hyvyyttä Sionille. Rakenna Jerusalemin muurit. Silloin sinulle kelpaavat oikeat teurasuhrit, polttouhrit ja kokonaisuhrit. Silloin uhrataan härkiä sinun alttarillesi. Herra, anna meille uudenlainen sydän, Herra, Herra. Ja anna meille armoa antaa uhreja, jotka on härän kokoisia, taikka talon kokoisia, taikka auton kokoisia, Herra, Herra. Kuinka monta evankelista on jäänyt kotiin sen takia, että ei ole enää ajoneuvoa. Se ei ole pystytä saamaan sitä kuntoon. Mutta Jumalan kansalla on vaikka mitä. Milloin meille tulee auton kokoiset uhrit? Milloin tulee talon kokoiset uhrit? Halleluja! Herra, Herra, me pyydämme sitä, ettei meille tulisi kova sydän, vaan että Herra, sinä armahdat meitä. Ja Herra, Herra, varjele meidät nuukuudesta. Ja Herra, varjele meidät esittämästä tälle sukupolvelle Jumalaa, joka on nuuka. Oi Herra, Herra, anna meille se armo julistaa sinua niin kuin sinä olet. Ja sitä runsautta ja sitä hyvyyttä, joka sinussa on. Vedä meitä, Herra, pyhän henkesi kautta. Annamme sinulle kaiken kunnian ja ylistyksen Jeesuksen nimessä. Aamen. Hallelujah.